Lehonsaari on kumma kylä. Muuten se olisi melko hyvä, vaan kun ei ole tietä, joka voisi kylälle vietä. Ei paikka on kyllä savia, vaan kun ei ole ravia, joka voisi vettä vietä, kun se ei sitä sietä. Täällä on tehty töitä, kun on paljon väkkäröitä. Väkkärä kun vääntää, niin puimakone ääntää, joka elon puita suppaa sekä veden pumppaa. Se on ottaa, se alas johtaa. Täällä on hyvä teollisuus. Täällä tehdään vanhasta uusi. Täällä on seppiä, kampoja, suksia, länkimestareita. Tervetuloa tähän tilaisuuteen. Now
Arvaatteko, mitä minä ajattelin, kun tämä sävelmä syntyi? Oikein arvasitte Lehonsaaren kylää ja niitä, sanotaanko ihan oikeasti, että rakkaita ihmisiä siellä. Hyvä juhlayleisö. Lehonsaari on erityislaatuinen kylä tuolla Nevojen keskellä. Nyt kun olen tutustunut siihen, niin päällimmäisenä nousee esiin kylän yhteisöllisyys, ihmisten lämminhenkisyys, tyytyväisyys ja huolenpito toisistaan. Niin on nyt ja on varmaan ollut aina. Kyllä, tämä kylä on kirjansa ansainnut. Liisa Aakko, puistatko vähän kättä, että tuntevat? Terttu Leskisenoja, Aini Lehikoinen, Tarja Talonen, Helli Tolonen, Helena Pitkälä, Jaakko Vuorenmaa, Terttu Ollila ja Mauno puuttuu. Mihin Mauno joutuu? Juoksepa sinne. Rannalle himmeän lahden, aurinko laskenut on. Kutsu jo soilta huudon, taakka jo laskettu on. Tahtoa muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Hymni soi holmissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, sarka jo kynnetty on. Ammoimme marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannoilta äänisen lahten, kelle nyt kertoa saa. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa, lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Siihen tullaan nytkin, että niin kuin hän aloitti aina laulun, niin en ole varma äänestäni enkä kehu itseäni, mutta yritetään. Ja vihelti sitten kolmisoinnu ylhäältä alaspäin. Otti nuotin sillä tavalla kiinni. Mutta nyt me Henrikki soittaa tämän laulun ja me lauletaan sitten yhdessä. Kuule veljen. Mulla tiedossa salaisuus on.
ja